Moikka kaikille! Tällä me pelataan Victoriaa ja Victor on tämmönen parkour-peli, jossa niin kun juossaan semmoista tyyppiä karkuun. Elikkä tää tyyppi karkaa aluksi täältä toimistolta ja sitten vartija lähtee sen perään. Te voitte katsoa tän intron tästä. Voitte kyllä skipata sit jos haluatte. Elikkä tosiaan, mä en jaksa noin kauan puhua. Niin elikkä tosiaan tää karkaa tuolta toimistolta ja sitten joku äsken trampalla. Niin sitten se alkaa parkouraamaan tosta noita tyyppejä karkuun ja sitten sen pitää päästä turvaan. Semmoiseen turvaan mikä on levelin lopussa. Mä oon tätä aika kauan pelannut, että mä oon jo aika monta kenttää vetänyt tässä läpi. Aloitetaan kuitenkin tosta mikäs toi nyt onkaan, tosta ekasta kentästä. Otetaan klassinen. Jatka. No niin, pelaa. Täällä pitää tosiaan aina tehdä toi temppu. Ja sitten saa vedettyä levelin läpi. Mut sen pystyy vaan tietyssä kohtaa vetää sen tempun niin. Sitten me pelataan. Kääk. Mä oon pelannut tätä pitkään aikaa. Kyllä mä tiedän, pyyhkäisen hyppää. Kääk. Tää on ärsyttävää, kun tää muistuttaa noita asioita, joita mä tiedän jo valmiiksi. Liutaan. Tää oikeesti on niin helppoa, kun mä oon vetänyt tää leveli jo aiemmin läpi. Ja kauan sitten oon vetänyt tän läpi, että en saanut temppua vedettyä, mä oon sen ajat sitten jo vetänyt ja saanut tän levelin läpi, mutta siinä ei mitään. Jes, pääsin turvaan. Hyvä näin. Tosiaan mä oon tekemässä tämmöstä random pelit-sarjaa, että sinne tulee tämmösiä yksinkertaisia pikkupelejä. Te voitte mulle kommenteissa ehdottaa semmosia pelejä, mitä mä voisin pelata. Mut kuitenkin, hei, tykätkää, tilatkaa, nähdään ensi jaksossa, pistäkää peukkuun ylös. Se ois moi!